No moikka kaikki. Viimeistä päivää viedään täällä Kannonkolossa. Niin, joo. Tässä Miika PS4 Sorro 95. Niin viimeistä päivää ollaan nyt täällä mökillä. Että lähdetään huomenna ajamaan kotia päin sitten. Niin nyt kerron teille tässä ihan lyhyesti, miten täällä on mennyt ja miten tää aika on mennyt täällä. No ollaan käyty vaikka missä, syömässä torilla ja sitten myö ollaan käyty Konttaisella ja sitten myö ollaan oltu täällä saunottu ja uitu ja kaikkea kivaa ollaan tehty. Ja käyty kaupoillakin, että ei olla jääty ilman ruokiakaan. Että se on ihan mukava juttu se. Mutta tänään siivoitiin täällä ja vähän ja huomenna sitten jatketaan pakkailua ja laitetaan tavarat kasaan ja lähdetään pois. Katsotaan, että mökki on sitten siisti ja uusille asukkaille sitten täysin siisti. Mutta ei muuta kuin rauhallista ja hyvää loppuviikonloppuja ja toivottavasti teillä kaikilla muilla alkaa työt ja mulla vasta 5. päivä, niin ei muuta kuin mukavaa ja rauhallista työviikkoa ja olkaahan nyt sitten maskin kanssa, jos joutuu niitä käyttämään, niin pitäkää niitä ja voikaa hyvin. Moi moi!